Minä lupin, me mentiin. Kato mikä jää. Ai vittu, nyt löytyi hienolle mansikkavaalle. Jätän kertoo Seppisen Jere. Ja maistaa aina toimii. Jumalauta. Mansikoita. Ihan ilmaiseksi. En mä enää mutsille. Hyvääs kännis. Voimme itse ei maksa mitään. Vittu mitä moukaleita. Syödään tää koko pelto tyhjä. Toivottavasti tänne ei tuu kuka. Katte nyt. Jäksää se. Oi vittu. Ajas tulkaa syöty mansikot. Pitkää aikaa. Kyllä. On muuten. Päästään senkin edes syömään. Herkullisia. Vittu täällä on herkku. No, vittu herkku ja herkku. Oho, nyt tulee kuvattu, minne sattuu. Ui jumala. Älkää huuta, kun kotoin taloja. Sitten kun lähetään, niin pysäydytään tupakolle johonkin linkkupysäkille. Saatana, joo joo. Saatana, kun näitä mansikoita syö, niin alkaa tekee meidän tupakolle. 3 euroa rasia, mutta... Nää on kaikista pienoita herkullisempia. Niin on. Isommat on makeita. Ainakin tuo äskenen oli helvetin hyvä makunen, mitä mä söin. Täältä kerään pellot tyhjäksi. Ei vittu, täällä on... Äsken eteen myymään euron litran. Euro... Vittu, nehän pyytää... Nehän maksaa vitos. Niin. Saatana, mikä... Nyt tulee joku itikka korva. Kato. Siinä on teille jätti. Oi vittu. No onko verrataan tuohon sitä? Oi vittu, mitä mansikoita. Ai vittu. Älä hätäile nyt. Mansikkavarkaas, helppo. Ei oo tullu oltukaan aikoihin muuten. Mietin nyt, Jore, ihan ilmassa. Siitä pakasten Maria tekee mansikkavarkaas. Melkein parempaa kuin dyykkaus. Melkein. Siis mut tää on kesäduuni, dyykkaus on talviduuni. Niin on. Täällä pellolle ei edes käy kukaan. Vittu talo, nää puskat ja menee. Loppukesässä ne menee vähän happamiksi ne mansikot. Onko? Vittu täällä on mansikoita. Jore, eikö pidä paikkaansa ilman pesää, ei tuu kesä. Aivan oikein. Minkä saa pelto tää on kantaas? Peruspelto. No, on tää tällänen. Hehtaari. Tää on mansikka. Tulkaa vaan Marko Reparsit ja viheraut tänne näin dylkaa. Niin on juu. Jore, kun sä teet päärynäviiniä, tee mansikkaviiniä. Niin. Näistä. Oikeesti kun sotkis näet mansikot sinne vittu viiniin. Sit tulis hyvää. Mut katellaas.